Minä otan tässä vähän sen nyt. Tie ulos aukeutui. Mennään analisti. Ota. Oliko tämä anaali vai anaali, kun mä en muista kumpi oli kumpi. Toinen oli semmonen, missä harjataan hampaita. Se taisi olla anaali. Anaalis harjataan hampaita. Ei, ei, ei. Ei, mä en tykkää hämähäkeistä. Mäkään tykkää paidat. Mä en tykkää vihreäihosista alieneista, ne ei puhu mun kieltä. Mutta niitä ei oo yksi värisiä, no aina vihreitä. Ei oo kavereita. Mä tapoin vahingossa Spider-Manille lihalla. Mäkin tapoin Spider-Manille. Voi Spider-Varka. Onks sun se kompassi? Kompassi näytti äsken tosi maukkaalta. Maista kompassi. Kato mun kompassi. Okei, oota. Se näyttää vähän pinkiltä. Joo. Sun kompassi on aika tolla, se on joku toi Boner, mikä siihen heiluu koko ajan. Tää on Darkness kompassi. Onko se semmonen Meatspin? Joo, kato, tää spinnaa. Minne suuntaan meidän pitää mennä? Oota, tonne. Hyvä, kun mun ei tarvi ite kävellä. Tää on paljon kätevämpää, jos mä annan tän veden viedä minua. Kato, tää on mun strategia. Kato, tää on tragedia. Tämmönen, kato. Mun ei ite tarvi kävellä. Speedrun tactics. Niin, speedrun. Mä oon itse asiassa speedrunnenut tätä peliä. Mä yritin tappaa sen lohikäärmeen ja mulla meni 50 tuntia. Mä voitin Minecraftin. Nyt kato, toi sun vesitaktiikka, sä antoi tolle vihreälle mörölle kukaan. Anna mä autan siellä, sitä. Siä on hyvin kiltti. Mä annan sille katon, niin sille ei tuu kylmä. Kun täällä on lunta ja tosi kylmä jo siinä. Oota. Tykkääks sä siitä? Saanko se? Se näyttää jotenkin vihaiselta, se näyttää jotenkin hyökkääväiseltä. Kai se pisti tumpsuppia. Oota, minä annan sille yhden lihan. Onko se subscribettänyt lihalle? Oota, yritä silittää sitä. Anteeksi. Miksi se suuttu sulle, kun sä silitit sitä? Minne suuntaan me nyt mennään? Mä en tykkää tosta. Se on vaan kateellinen. Mä en tykkää sun kavelista. Spider, elä! Spider, lopeta. Lopeta. Mene pois. Minne suuntaan me mennään nyt? Vittu saatana perkele, näytä nyt vähän sitä kompassia. Toi tulee perässäni, minun perääni. Tulen koko aika. Lammas. Miksi sä löit sen pyllyy? Siinä oli kova kakka, että tää muuttaa se kakka ja se pyllyy kiinni. Toi alieni on nyt mun hien kaveri, kato mä kävelen sen kanssa. Se tykkää minusta. Tulette hyvin ystäviä. Ai, se piaras vissi aika kovaa. Mä en tiedä miksi se räjähti. Se keuhkot ei kestänyt, koska se tuli vahingossa väärästä reiässä. Se yhtäkkiä kuoli. Miksi se kuoli? Se on surmallista. Aina kun ne piaraselle kuolee. Mitä tää sokeri on maassa? Mitä? Mä syön sen kunniaksi tän piirakkaan. Noin. Se on tosi hyvää. Oota. Mä kumarran sille. Tää on niin kaunista. Rukoileks sä mäkin? Jeesus, kittiku, moikka. Okei, mä oon katsoa. Mene vetti koti! Koti! Ne on täällä. Kato ylös taivaisiin. Oi. Ihan täysin ylös. Se näyttää aivan koiran keksit. Mä haluan yltää sinne, mutta mä en yllä. Mäkin yritän. Ai, alieni lopeta. Tuu tänne mun kaveleiden kanssa. Ne on tällasii mustavalkoisia. En mä tiedä, onks nää koiria vai mitä nää on. Te näyttää jotenkin kissuilta enemmäksi kuin koirilta. Nää koiria. Mun mielestä kissui. Nää on mursukissu, joku uusi laji. Kato mun
Matti tuli kans meidän katonne. Matti Lopper toi. Matti, ei. Ei Matti. Matti. Se ei koskaan tykännyt minun subscription boxista, koska se on aina niin täys. Matti alkoi raivoamaan sun ihan jiekeissä nyt. Se on kauheasti asiaa, se puhuu hirveesti. Mä en halua kuunnella, kun sulla on paskat jutut, se kertoo vaan. Aina kuinka se oli sen happohotel tyttöystävän kai, mä en tykkää siitä. Se happohotel hahmo on muutenkin niin vitu peeno. Mut silloin sen tää 5 pläsää. Yks diskokylttikin. Oliks se semmonenkin? Mä en halunnut sitä diskokylttiä. Se diskokyltti ei muutenkaan oo kauhean arvokas. Niinku se maksoi 25€. 25€? Ei. Se oli ainakin kyllä. 200 happokolikkoa. 200 happokolikkoa? Mä muistaakseni se oli 69. Ei mä kuul... Tää lammas vei eilen multa yhden tuolin. Kato, mä taisin löytää sen. Mä aion bännää sen. Koitan, oota, mä bännään. Ei se on kuitenkin toimi. Tämän tuoli se, mikä tuli kapöllisen. Kiitä, mistä sä luet se takaisin minulle? Jee, tää on tosi kiva. Saanko mä tän tuoli? Joo, pidä se. Okei. Mä koitan korjaa sitä eka. Ei se ajo sun!